mietitään ohjelmiston alan haasteita, niin siellä on kaksi selkeästikin niin kuin vahvaa haastetta. Yksi on tuotteistaminen. Eli tuotteistamiseen mä en tarkoita ainoastaan tätä teknisiä ominaisuuksia ja tätä työtä, jota tehdään niin sanotusti softakehittäjän ja ohjelmistokehittäjän puolelta, vaan sen kokonaisuuden tuotteistamista. Business-tuotteista, markkinointituotteista, kuluttajatuotteista, käyttäjistä. Eli miten palvelu löydetään tai tuote, miten se ostetaan, ostoprosessi, miten sen käyttöönotto tapahtuu, miten sen maksaminen tapahtuu, miten sen esimerkiksi upgradeien hankkiminen tapahtuu. Eli tuotteistaan se palvelu niin pitkälle, että sen pystyy esimerkiksi verkossa ostamaan, käyttöönottoa ja näin poispäin. Eli moni yritys on teknisesti loistava, mutta ei ole tuotteistanut hirveän pitkälle esimerkiksi niin kuin myynnillisesti markkinoille löydettävyyttä, käytettävyyttä, tämän tyyppisiä asioita. Tämä on niin kuin yksi ihan selkeä semmoinen niin kuin haaste. Tämä ei ole hirveästi muuttunut viimeisen 10-15 vuoden aikana. Nokia hyvänä esimerkkinä tässä näin niin kuin ihan tämmöisenä softatuotteena, jossa oli rautaakin mukana, mutta moni softatuote myöskin. Toinen mikä on, niin tietenkin kyllä tuo globalisaatio tuo tietyn haasteen tähän näin, että keskinkertaisuus ei enää vedä, sun täytyy olla huippua, sun täytyy aika nopeasti pystyä, tai pienet kotimarkkinat kilpailla globaalisti, koska tälle kotimarkkinalle, vaikka on pieni ukrinkielinen Suomi tai näin, niin painaa sitten taas ne muut globaalit. Eli nämä on kaksi vahvinta haastetta, mitä meillä on. Thank you.